Hyvää huomenta. Tervetuloa uuden videon pariin. Mulla jäi mikki autoon, niin nyt mennään kameran omalla mikrofonilla. Kyllä varmaan jotain saatte selvää. 9.00 paikallista aikaa. Eilisestä mentiin Maksi ja Elin luo syömään illallista. Juotiin siinä muutama bisse totta kai. Meni sitten vähän myöhäisemmäksi, jopa kun oltiin suunniteltu. Ja aika paha univaje oli tosta matkustuspäivästä, niin nukuttiin ehkä vähän pidempään tänään kuin olisi pitänyt, mutta no joo, ei kello kuin 9, ei hirveän paljon vielä. Nyt ollaan menossa ruokakauppaan. Haetaan aamiaista, koska pakko saada jotain ruokaa ja kahvia pitäisi saada. Ja sitten muuten tämän päivän suunnitelmista, niin ihan hirveitä suunnitelmia ei oo. Kaikista tärkein juttu mulle tältä päivältä, niin auto pitää saada puhtaaksi. Se on ton rekkakuljetuksen jäljiltä aika likainen. Eli auton pesu, nyt vähän aamiaista. Sitten katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Tää on mun mielestä aika hyvän näköistä. Totta. Onks tässä oikeesti kofeiini? Ehkä siinä on. No niin, sit ois aamiainen syöty. Mä soitin Monacossa sijaitsevaan autopesulaan, varasin sinne 8 ajan autopesulle. Tässä on niinku muutama tunti, niin pitää sitten lähteä. Ja ollaan sitten, myöskin tää päivä ollaan siellä Monacossa, että vaikeeta on kuvata ja ylittää teitä samalla. No joo, 2 autopesu ja sitten hengaillaan siellä. Myös tänään. Koska ihmisiä ei haitannut, että mennään sinne useampana päivänä, niin ehdottomasti mennään, kun mä olin ajatellut, että 1 päivä Monacossa reissuaikana riittää, mutta mä haluan ehdottomasti mennä sinne muutamanakin päivänä, jos mahdollista, niin mennään sekä tänään että huomenna. Nyt kämpille vähän, no joo, suihkuun pitäisi mennä ja vähän tehdä töitä vielä, avaa tietokonetta ja purkaa kamoja. Katso sähköpostit läpi sun muuta ja siistiydytään vähän ja lähdetään ajaa kohti Monacoa. Nyt ollaan tässä jo. Joo, eli tästä suoraan vaan. No niin, pitstop Monaco. Jätettiin Audi tänne. Ulkopesu. Haetaan myöhemmin tänään. Aika siisti paikka. On paljon tilaa laittaa pestä autoja. Nyt lähdetään ylös. Ihmettelee paikkoja. Saavuttiin justiinsa Monaco. Auto tosiaan jätettiin tonne pesuun. Mä vaihoin just järjestelmäkameraan, koska täällä mä varmaan kuvaan autoja. Niin kivempi kuvata kunnon kameralla, mutta ensimmäinen auto, mikä tässä nyt käytännössä tuli parkissa vastaan, Aston Martin Valkyrie. Ja tämmöstähän ei oo tullut meikäläisen ainakaan aikaisemmin nähtyä. Aikamoinen ilmestys. Niin kuin huomaatte, se on Dubain kilvissä. Rekisterinumero on 69.
Ja nopealla googlauksella löytyy, että toi kilpi on myyty 15 miljoonalla. Ja se on maailmassa kallein myyty rekisterikilpi. Eli autohan tässä on se halpa esine. Ja rekisterikilpi on kallis. 15 miljoonaa. No niin, nyt on auto puhdas. Napataan mukaan tästä. Tosi lämmintä on täällä ollut, kiva päivä. Vähän aikaa spottailtiin siinä Hairpinissä autoja Maxinkaan. Ihan ok pelejä. Aika hiljasta, mutta jotain ihan makeita vehkeet nähtiin myös. Nyt tosiaan puhdas auto mukaan. 60 makso ulkopesu täällä, eli on vähän Monaco lisää. Ja lähdetään vähän ajelevia Monacoon ja sitten sen jälkeen takas Mentoniin illalliselle. Ja sit alkaa meidän päivä kulkessa. Aika nättiä on kyllä. Huippusäät on ollut tosi lämmin. Mä luulin, että Suomessa oli ollut hyvät kelit. Ja onhan siellä ollut. Ja mä ajattelin, että siellä on ollut niinku kunnon helle säät, mutta sitä aina unohtaa, että minkälainen oikea helle. Pirun lämmin ollut, mutta siitä ei pidä valittaa. Nyt saavuttiin takas Mentoniin. Eli Ranskan puolelle. Sofia on tuolla U-Expressissä kaupassa tällä hetkellä. Mä venäilen tässä. Vähän taas ostellaan jotain vettä ja tämmöisiä perustarvikkeita, aamiaistarvikkeita tonne majoitukselle. Ei sit oltu Monacossa enää hirveän kauaa. Tää välimatkahan ei oo tässä kauhean pitkä. Tähän tosta ajaa 25 minuuttia ehkä jotain semmoista. Kilometrejä ei oo oikeesti kauheasti niinku tästä Monacoon. Joku 15 kilsaa ilmeisesti. Mut näin, so far so good. Ollut aika jees. Max ja Elli on kuulemma aivan poikki. Otti jonkun pizza ja meni kämpille syömään sitä ja nukkuun päikkärit. Vaikka nyt kello on aika paljon, niin myöhäiset päikkärit. Ja heillä on Monacoon illaksi varattu vielä joku pöytä jonkin drinkkibaariin. Eli nyt oli idea, että tullaan niinku Mentoniin. Käydään safkaamassa, mutta nyt syödäänkin omissa paikoissamme. Ja Elli ja Max laittautuu vähän siistimpiin vaatteisiin ja lähtee niinku vielä takas sinne Monacoon. Ja nyt kun me siellä oltiin ja sieltä tultiin pois, niin tuli vähän semmonen fiilis, että vaikka me ei sinne drinkkibaariin olla menossa, niin voisi itsekin mennä sinne vielä. Nyt illalla kuitenkin takas autolla, koska välimatka on lyhyt ja perjantai-ilta, se on hyvä syy kyllä lähteä sinne vielä takas. A few moments later.